Mulla on nyt asiat siinä pisteessä, että jos ette heitä 500 markkaa porukalla mulle tänne, niin voi olla, että levitän noin roskat tosta tähän pihaan. Heti. 500 markkaa, ei oo iso raha isolle porukalle. $400 markkaa tai kaadan noi pyörät ja vien venttiileistä sielut kaikista. Heti. Nyt. Tää. $200. Satanen, niin unohdetaan koko juttu. Jotain rahaa.